Eräkuppe morjesta. Lähdetään tänään käymään tällaista makuupussia läpi kuin DD Jura 2 makuupussi XLK:ssa. Tästä näin tälleen klipsuilla lähtee auki. Alapää. Tää on tällainen kiristysnaru. Se auki. Tää on mukava jopa 200 senttimetrisille ja rinnan ympärys taisi olla 127 senttimetriä. Ja mukava pitäisi olla kaiken kokoisille gavereille, isommallekin. Kuten näkyy, niin tää pohja taisi olla Oxford nylonia, täysin vedenpitävää. Tää pinta tässä, vettä hylkivää, mutta sisäpuolella pitäisi olla ihan vedenpitävä. Eli se tosi hyvä justiinsa, kun esim. Nytkin tässä tapauksessa, kun lähdetään sitten kohtapuoliin tonne riippumaton puoleen, niin mä lähden sitten näillä saappailla suoraan tänne sisään. Ja itsellähän mulla on koko 43 saapas ja tää kesti jopa koko 48, että mahtuu. Niin, olkahan mukaan, niin lähdetään tänne päin. Tänhän idea on itsessään justiinsa, DDn idea oli, kun ne teki tätä, että esim. Tää keskivetoketju, keksintö juurikin riippumattoiluun, mutta ei poista myöskään sitä mahdollisuutta, että tätä voisi käyttää telttailussa. Niin sä vaan heität kuule sinne sun jalat ja mä tässä jo nukuin viime yön. Oli ihan mukava, ei mitään. Mä ostin tää itse Mavaja eräkauppa nettisivustolta. Siellä tää hinta on vaan 99 €, kun muilla kilpailijoilla on se 119 €. Ja tänhän saa myös maastokuvioisen värillä Camo-mallina, mikä maksaa sitten vähän enemmän. Täällä on nämä tosi isot sivutaskut, mihin mahtuu hyvin paljon tavaraa. Ja sitten täällä on tällaiset kiinnitysnarut, mitkä sitten on suunniteltu, että pitää sun kehonlämmön sisällä, ettei se pääse karkaamaan ulos. Ja sitten on vielä huppuu erikseen vielä omat. Jokainen tekee vähän omalla tyylillä, että miten ne haluaa, että kiristääkö ne nyt nää vai että vasta tuolla riippumatossa. Mä tykkään yleensä itse siellä riippumatossa vasta näitä kiristellä paremmin. Tää on siis tosi simppeli, että istahdat vaan tähän ja alat tosta tonne ja sit sä ootkin kuule täällä. Jos mä otan tän hatun pois, niin helpompi näyttää. Tosta noin kiinni. Toi tohon kiinni. Noin. Täällä on tosiaan tää kiristys. Näin. Ja sitten näin. Ja sitten
Lähtee nämä hupun kiristykset. Tosta noin. Ja näin. Kyllä täällä kuule nukutti viime yö hyvin. Ja tosiaan tänhän mukavuus käyttölämpötila oli siellä -5 valmistajien mukaan. Ja kyllä tää ihan lämpöisenä kuule pitää. Ja tosi tilava. Siis itse on 190 senttinen, 110 kilonen ja hyvin mahtuu niinku. Hyvin on vielä tilaa, tosi paljon niinku. Että on kyllä mukava, tosi mukava. Hyvä keksintö Didiltä ja kiitoksia.